se tarvii olla hienoin magia, kunhan verkon venyttää. Silloin yleisökin poppaa penkistään ja pisteet kotia. Se oli maalin maali, se oli maalin maali, se oli... Pienillä suullisilla varoituksilla tähän mennessä antanut siinäkin. Hopkat tulee vähän kallista selän puolelta tilanteen jälkeen. Kyllähän tuossa Timi Lahti, oi, Affi meinaa nyt hassia pallon sinne aika pahalla. Ja nyt lähtee hyvän näköinen nostoyritys siellä puolen kentän tuntumasta. Näkee, että Callum Ward on maalita vähän vastassa. Englantilaiskassari kumminkin ehtii perutella sen verran hyvin. 5 tehtyä kaappia. Hopkatilta uskomattoman hieno pallo. Kakkospallo Olavalelle vielä. Olavala siirtää vierailijat. 14 peliminuuttia. Tehe Olavalle 0-1. IFK Mariehamina johtoo. Hieno pallo Jamie Hopkatilta ensin. Callum Ward ottaa todella ison kopin. Kakkospallo kumminkin Olavalelle. Ja näin siirtyy vierailija. Näkee kyllä näistä tuuletuksista. Tekee kyllä gutoa koko Mariehamina joukkueelle. Ja niin kuin tiedetään, heillä on iso työ tehtävänä näissä kankeus- tai pelituntuman puuten välillä. Tuntuu, että vaivaa karjalaista. Nyt käynnistelee Jokelainen sitten Aaseulun hyökkäystä. Lukinhas konttaa keskustaa kohti ja sitten nähdään sitä. Sitten nähdään sitä toista Lukinhasia, mikä varmasti Aaseulun pelejä seuraajalle on tuttua. Mies ei yksinkertaisesti. Välillä tulee todella maagisia suorituksia, mutta... No pallo, Karjalainen vasen vapaaksi ja pallo sisään. 24. peliminuuttia Rasmus Karjalainen kuittaa ja huudattaa oululaisyleisöä. Nyt tulee sitten Karjalaisen onnistuminen aika tärkeään paikkaan. 6. kaappi tälle miehelle. Kapteeni näyttää esimerkkiä. Pallakselle ja pallas ottaa tyylikkästi haltuun eteenpäin. Vauhti hidastua, sitten lähtee upea keskitys, löytää Ashley Coffey ja Coffey muuraa päänsä käsiä. Mahtava esityö Noah Pallakselta. Siinä oli sitten Van de Heiden vasempaan laitaan Sumusalo nostaa keskelle tuko. Pieni eletön rintajättö siihen Hopkatille. Hopkatille kumminkin vähän nyt kiksaa kiinni. Sitten tulee Ashley Coffeylle paikka. Coffey vasuri auki, 35. peliminuuttia. Ashley Coffey siirtää Aaseulun 2-1 johtoon. Oulun suosikkipelaajia Ashley Coffey nyt yllättää vähän Elmo Henrikssonin. Henriksson pelannut tänäänkin hyvää ottelua. Coffey ja Lahti, nyt Lahti voittaa tämän kaksin kamppailun. Nyt on Jokelainen jo rikkoo, hyöty päällä. Anini keskustaa oikea jalka auki ja lähtee hakemaan takakulmaa. Ja Callum Ward joutuu venyttämään hyvän torjuna ja pallo kumminkin säilyy yhä mariehamilalaisella. Olavalle keskitys epäonnistuu, se tulee suoraan Wardin hyppysiin. Yhä tulee vettä raatissa. Niklas Jokelainen. Erikoistilanne vastuuseen tältä puolen. Se tulee hyvin Ashley Coffeylle ja nyt on upea torjunta Elmo Henrikssonilta vielä. Henriksson nyrkkeilee palloa eteenpäin. Siit kaatuu kentän pintaan. Nyt tulee sitten Karjalaiselle kakkospallo. Karjalainen lähettää kovan laukauksen ja Henriksson poimii tämänkin. 20-vuotias kassari kyllä näyttänyt nyt ensimmäinen torjunta eri toten. Se oli... Solid todellinen game saver tähän väliin, pitää vielä Mariehamina yhden maalin päässä. Hopkat, jatkaa eteenpäin Sumusalolle. Takaisin Hopkatille. Keskustasta Van de Heiden taka-alueelle nostaa nyt tuo hankala. Ja sit vielä tiputaan Olavalelle, tulee yllättäen Hopkat pääsee palloon ja tasoittaa otteluun. 63. peliminuuttia Jamie Hopkat. Kauden kolmas osuma. Todella tärkeän paikkaa ja hiljentää oululaisyleisöä. Samalla nyt annetaan sitten erotuomaristo antaa luvan suorittaa sen. Triplavaihdon samalla myös AC Oulu.
tekee ensimmäisen vaihdon. Rasmus Karjalainen jättää 63 peliminuutin jälkeen kentän. Danny Barrow tulee hänen tilalleen. Jamie Hopcutille. 10 Jamie Hopcutille. Hopcutin pallo, se tulee pahan näköinen läjäpallo, kakkospallo vielä, se jää pelattavaksi, lopulta tulee. Tainio pääsee siivoamaan palloa, mutta samalla myös rikotaan. Jokelaisen kulmapotku, Kofisien pääsee taka-alueelta Magnus Breitenmoser, 79. peliminuutti. Huudatta oululaisyleisöä 3-2 ja nyt tulee tiukkaan paikkaan tämä Breitenmoserin osuma. Kofilta hyvin pääsee puskemaan. En tiedä, oliko syöttö vai lähtikö Kofi jatkamaan vielä, mutta löytää Breitenmoser. Ainakin siinä Kofi omaa päätä osoittelee siihen malliin, että ottaa kunnia tästä. Upeasti pelattu tilanne, Jokelaiselta hieno pallo. Ja Sumusolan pallo taka-aloille. Breitenmoser ensimmäisenä päinen välissä, eli Endom siihen kumminkin ehti ja hieno peli. Kantapäällä Hopcutille takaisin. Se kimpoilee Ase Oulu omista pelaajista. Se tulee Maximus Tainiosta. Yllättävä kimmoke, ei kumminkaan teetä ongelmia Callum Wardille. Nyt kuuluu Rauno Ojasen ääni. En tiedä mitä huutaa. Wardava, Danny Barrow, Ase Oulu. Kooppo äärimmäisen tärkeät 3 pistettä itselleen näin. Se tarkoittaa IFK Mariehaminan osalta sitä, että heidän ahdinko vähän syvenee. Ja se tarvii olla hienoin magia, kunhan verkoon venyttää. Silloin yleisökin poppaa penkistään ja pisteet kohdataan.